Tervehdys vaan. Moro. Ui, pappa. Miten tää on mennyt? Hei. Sun pitää säätää se sun asetuksista. Mitä mä kuolin itse? Mä menin johonkin glitchiin. Mä jäin lattian sisälle. Mä näin tuolla jonkun naisen. Kyllä se katos. Helvetti kun smuukki! Ne on niin epäreiluja. Koska joka tapauksessa aina kun mulle ja Kasperille tulee dravi, niin mä yleensä aina on oikeesti voittanut se. No joo! Häksit. Ui! Nyt yllätti kyllä pahan kerran. Ei! Ohohoho! Mä tapoin sen jo. Joo, mutta mä heitin sen tonne niitä. No, don't cry. Don't puukko minua. Älkää tappako rasseja, kun sillä on afkii nytte. Joo, onks se... No niin, mä oon nyt takas. Aloitin kuvaa CS. Me pelataan täällä kahden tyypin kaa Team Deathmatchia. Tossa mun puolella. Ai. Ei tässä oikein mitään muuta kuin... Tässä pystyt sä tuosta meidän ääni. Joo, se kuuluu se teidän ääni. Tilatkaa teisään. Tilatkaa Juni. Tilatkaa Junior Vi. Pulma. Pitäis saada vähän enemmän tilaajia. Ei oo nyt Mä voin mainostaa teitä Destri. Nyt on killstreakki. mulla ei, mulla on 3. Hei, me johdetaan yhdellä. Oo. En ihan ehtinyt. Oo. Siinä kuoli. Jota sniperi. Muistuuko Juuso trickshot? Mielelläni. Ja kiitos, älä sano mun nimeä. Noin. Vähän me ounattais kyllä ratsissa. Niin, no, Pelataan kohta sitä. joo. Holy fuck! Oli siinä. Venakkaa, mulla on afki nyt het. No joo, aika usein tossa on huomannut. Nyt me aloitettiin kuvaa Nyt on. Morjes, CS Portable taas pitkästä Rassi sieltä alhaalta tulee. Hui, missä? Se on tulos ylöspäin. Mistä? No siis se kiipeäsätti tikkait tulee sieltä sisältä. Niin tosiaan nyt taas CS Portable vähän sen tästä Team Deathmatchia, ratsia. Siellä on joku... Ja hienoja ystävien kanssa. Niin, Ja jälleen kerran Junior Media tilatkaa teisään. tilatkaa Niin ja Junior. niin. Pouki huutaa. Onkohan täällä... Pirsikapiitti. Tersikka Pete, ui! Jonttu, mä oon sun takana. Me nähdään jossain vaiheessa eeppistä puukkotapelua tuolla alhaalla. Ei. Dop. Ai, miten näin Rassi voi ounata meitä, vaikka me ollaan tuplasti parempia? No nää häksää täällä jossain, niin eiku... Häksää. Tuolla mä näen. Ajan mut siihen. Se oli Junttu. Tuolla mä näen.